Moikka lihtsmoittajat, tässä Miissa palautukkaamassa siellä video. Nyt tulee vanhennessa tälle video, nyt aloitetaan tää videon parin. Täältä näyttää mun huone. Lihtsmo siellä kattelee siellä oven suussa, että tulisiko vapaakseni. Ja siellä kattelee Lihtsmo poika. Sitten Lihtsmon ekihäkki on vähän siirtynyt siihen TV-tason paikalle, missä oli telekkari. Nyt on Lihtsmon ekin häkki siinä. Peili on siellä takana. Sitten nekin tulee sieltä. Jos tulee, mutta se sitten lähtee lentoon, kun jos lähtee, menee tänne ylös. Sitten on TV, mun työpöytä muuttunut. Mä taas siivosin tän. Laitoin pöytäliinan siihen. Maapallo löytyy siitä. Valomaapallo. Sitten siellä on pallo, valot. Sitten siinä on toi lämpömittari. Sitten kello on kohta vuorottavalle 8, näyttää tuo kello. Siinä on mun kirjaston TV, mitä mä lainasin. Ja sitten tässä on pleikkari. Ja telkkari on muuttunut tuohon hyllyn päälle. Sitten tässä on mun yöpöytä. Kello on väärässä ajassa. Siitä on siinä näin. Tuolla on mun. Mä siivusin ton kanssa ton mun hyllyn tosta. Sitten häiti laittoi ton mun vuosilukun tohon seinälle. Tässä on tämmönen video tätä kertaa nähdään seuraavassa videossa. Tää nuorempi poika täällä roikkuu. Söi tikkua tossa. Toi nuorempi poika on nekki, joka tossa nyt hyppelee. Toi nekki poika. Toi vanhempi on Lihtsmon poika, joka tossa kattelee. Juu, moikka moi. Tässä on tämmönen video tätä kertaa. Moikka Lihtsmon.